Yön syni. Näin hetken ajan silmissäni, sen ajan yön sinisen, joka oli siinä lähelläni, sisällä pehmyt kantisen. Avasin sen hitaasti ja sieltä hän paljastui minun toinen minäni, joka sanoin kiivastui. Etkö tunne uutta aikaa, joka sinertää menneessä? Yritän sitä paikantaa, et se eläisi syömmässä. Seuraavan sivun kun aukaisin, niin laiskurin kohtasin. Sielläkin minä kävelin, olin muka korttipeluri. Jota hieman hätkähdin, mut selkäni suoristin, sekä itseeni käskytin, että minä kortit jakaisin. Se sivu päättyi oudosti, josta lähdin livohkaan. Kun kirjan kannet savusi, alkaen minua ohjastaa. Elät kuin pöly hiukkanen siinä alus lautasen päällä, ja männyn neulanen, joka kesälläkin on jäässä. Yritän löytää kannet uudet, joka sulattaisi neulaset, antaisi ne uudet tuulet, joka pysäyttäisi hiukkasen. Aika, se oli outo. Siispä sanomalehden aukaisin, eli uuden ajan tunto, kun sitä hieman lukaisin. Nuorisotakuu. Taidettiin saada tänne Suomen nuorille, pitäisi myös taata rahan tasa-arvo naisille. Ovatko ajatukset pölyhiukkasia siinä alus lautasen päällä, tai männyn neulasia, eikä ne ole enää jäässä? Saako ne kannetuudet? Kyllä, varmasti saa. Eikä niitä peitä savut, nehän jäivät yön sinen taa. Otan tuon videon.